tehdään mulle kuvausmeikki. Ja se meinaa sitä, että tehdään niinku heviset. Tai silleen niinku paljon meikkiä. Moni tekee silmät ensin, mutta mä jotenkin ajattelen, että mun on tosi vaikea tehdä pohjaa, kun mun pitää koko ajan varoa mun silmiä. Vuosi on startannut. Mikä? Kohta jo helmikuun puoliväli. Silleen, haloo? Mä just tein videon tässä silleen, kun mä käytin läpi mun viime vuotta. Ja nyt ollaan menty kohta 2 kuukautta eteenpäin. Silleen, haloo? Siis mulla alkoi niin kun tammikuun ekat 2 viikkoa tosi rauhallisesti. Siitä tuli semmonen niin kun hirveä jotenkin ahistus, että ei oo ihan hirveästi koko ajan kaikkea tekemistä. Koska mä oon tottunut siihen, että mä oon koko ajan menossa ja tekemässä ja niin kun nyt se on vasta startannut. Ja mä rakastan sitä tekemistä. Kyse ei ole siitä, että niinku ylisuorittaa, vaan se, että tekee koko ajan jotain ja on niinku plääneja. Mikä meinaa kyllä taas myös sitä, että ei pysty pysähtymään. Mulla oli alkuvuosi tosi paljon vapaa-aikaa. Sitä oli vaikea myöntää itsellensä, että ei oo nyt töitä, koska kaikki oli lomalla eikä kukaan oikein tee mitään kampanjaa heti ekalla viikolla. Niin kuin vaikka, että se olisi yhteistöitä. Niin sitten jotenkin tuli ihan erilainen rytmi arkeen sille pariksi viikoksi. Et mä kävin aina joskus 12 treenaamassa ja sit teki vähän mitä sattuu. Sai chillaa, mutta sit koko ajan mietti sitä, että ei vitsi, mulla pitäisi olla koko ajan tekemistä kaikkea. Mikä on niin ärsyttävää. Mun mielestä on hyvä niinku yrittäjä, on hyvä, että jaksaa kaikkea. Mut se, että jatkuva tarve suorittaa, on niin ärsyttävä. Ja sitten mikä siihen auttaa muuta kuin tää valittaminen, mä en tiedä. Oon tälle vuodelle ottanut vähän semmosen tavoitteen niinku armollisuudesta, mut sitten taas jotenkaan mä en oo ikään määritellyt, että mitä se niinku meinaa. Ole armollisempi itselleni. Mihin liittyen? Sanonut aivoille sen, että okei, tää on mun uuden vuoden lupaus, mut mä en oo sit kuitenkaan määritellyt sitä millään lailla. Niin sitten ei tule myöskään toteutettua sitä. Mulle tulee tosi paljon ihania kutsui niinku tapahtumiin. Mä olin tänään esimerkiksi katsomassa ensimmäisten joukossa IKEA X Marimekko Bastua tätä mallistoa. Siis mulla ei nyt ole tämmöstä pantaa. Mä tiedän, moni ainakin itteni ahdistaa aina hiukset. Jos mä näen joku meikkaa videoilla, sitten ne hiukset on ees, mä oon vaan niin, niistä tapahtumista. Hyvä, kun mä poikkean tälleen niinku aiheesta toiseen. En mene jokaisen tapahtumaan, mihin mä saan kutsun. Se on kuitenkin semmoista niinku mennään verkostoitumaan, mikä on ihanaa ja niinku näin. Siinä ei ole mitään, mutta se on tosi kuluttavaa. Totta kai se on niinku motivoivaa, mutta siinä on kuitenkin se oma. Te tiedätte, kun niinku menee johonkin tapahtumaan, niin se ei ole pelkkä tapahtuma, vaan sun pitää miettiä, että miten sä meet sinne, miten sä oot siellä, miten sä puet, kotoa lähteminen, kaiken muun sen ympärille niinku aikatauluttaminen. Niin vähän valikoi sille, että menee ja niin kuin menee oikeasti sellaisia, mitkä kiinnostaa itteensä ja niin kuin kokee, että voi saada jotain irti. Mä oon kyllä ihan hyvin onnistunut. Mä oon mennyt just sellaisiin tapahtumiin, mitkä mua kiinnostaa. Mä näytän jotenkin tosi, tosi kalpeelta. Vaikka uskokaa tai älkää, vaikka mä oon tosi silleen menevä tyyppi ja niin kuin sosiaalisessa tilanteessa sosiaalinen ja niin kuin on just oikeastaan sellainen, kuin mä haluun olla. Mä en oo aina ollut sellainen. Tiedättekö, mikä ajatusmaailma on auttanut mua siihen, että mä mietin vähemmän, mitä muut on mieltä. Se, että mä alan miettimään taaksepäin. Yritän nyt miettiä, että mitä Joona Helmannilla oli päällä 2 viikkoa sitten. Mä en muista. Ei sillä, että en kiinnittäisi huomiota Joonaan, vaan se, että me eletään just nimenomaan itsemme varten ja ei mietitä niin paljon mitä ulkopuolella. Nyt mä lopetin meikkaamisen yhtäkkiä, mä aloin jauhaa. Niin, että miten me mietitään niin paljon itseämme ja meidän huomio on niin pahasti itsessämme, että me ei edes muisteta, mitä toiset ihmiset on tehnyt. Niin pitkän kaavan kautta päästään siihen. Ihmisiä ei kiinnosta pätkääkään, mitä sä teet. Hyvä, kun mä niinku teen videoita työkseni ja niinku kuvan tyyliin mun arkeen. Silleen ihmisiä ei kiinnosta yhtään, mitä kukaan muu tekee. Jos sä jossain tietyssä tilanteessa, vaikka sä oot jotain niinku katseita sun asuun tai jotain, tai tapahtuu jotain noloa. Tiedättekö, kun meille tulee niitä 3 AM-ajatuksia, että ei vitsi, silloin kun mä olin 7-luokalla ja mä kaaduin, niin sportais mun ihastuksen ees. Sitten tulee hikiä, että mietitte silleen, että oi, onpas niinku noloa. Niin hän ei muista sitä. Eikä kukaan muukaan siinä koulussa. Sä huomaat, että sä oot pitänyt esitelmää ja sun kainalotto on ollut aivan hiessä. Kukaan ei tuu muistaa sitä. Niin se, että rajoittaa itteensä muiden takia, niin se on ihan turhaa. Eikö mä kuulosti ihan hirveältä Henriltä? Minä myin Pekan! Sä voit käydä pyytää halia tuntemattomalta, ei ahdistelu mielessä. Mut sä voit käydä pyytää halia tuntemattomalta, jos se sanoo joo tai ei. Se ei tuu legit muistaa sitä hetken päästä. Jos mulla tulee joku ahistava tilanne vaikka salilla, tuntuu, että ei vitsi, mun kroppa näyttää nyt ihan hirveältä ja niinku ei mä halua kukaan katsoa mua, miksi nää kaikki katsoo mua? Niin mä alan miettimään ihmisiä viikko sitten mun treenillä. Mä en muista ketään. Sit se rauhoittaa mua. Sen takia pystyy pukeutumaan jotenkin rohkeasti ja kaikkea. Se on mun mindset. Ja sitten tästä päästään hyvin aasinsiltana kauneusleikkauksiin. Mä kysyn siis IG:ssä aiheita. Jos te ette ottanut mun IG:tä ja muita someja haltuun, niin kannattaa, koska siellä te saatte musta vielä monipuolisemmin tietoa irti. Tai mä puhun tosi paljon siitä, että hyväksy sä itse sellaisen kuin sä oot ja niinku älä mieti asioita, mitä sä et voi muuttaa tai mitkä ei ole riippuvaisia susta. Mä en oo mitenkään siis kauneusleikkauksia vastaan. Tää nyt on niin random aihe, koska mä en oo ikinä tehnyt itselleni kauneusleikkauksia. Moni nykypäivänä tekee niitä. Hyvän maun rajoissa, mitä se sitten ikinä meinaa.
sanaakaan, niin niillä ei ole legit mitään väliä. Jos se tuo sulle itselle iloa, niin miksi et sä tekis sitä? Kuten taas jälleen kerran ollaan täällä itseämme varten. Minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia mulla oikein on? Mun mielestä se on tosi ahdistava kysymys. Mun mielestä tulevaisuus on itsessään tosi ahdistava. Oon aika hetkessä elää tyyppiä. Mä en pysty miettimään itteeni vaikka nelikymppisenä. Mä en vaan pysty siihen. Ajatteleks kaikki tolleen? Vai pystyykö ne näkee, että okei, mä oon 40-vuotiaana tän näköinen ja jotenkin pystyn ensinnäkin hyväksyä sen, että hyvä mä puhun nelikymppisistä. Jos siellä on joku nelikymppinen, kun katsoo tätä videoa, niin en siis meinaa sille, että 40 on huono ikä. Mut mä oon itse 20, niin 40 on tuplat mun iästä. Niin sen takia mä nyt ehkä käytän tätä esimerkkinä. Siis kattokaa tätä kiharaa muuten, kuinka upea. Mä en tiedä minkä ikäisenä ihmiset alkaa miettimään jotain lapsia esimerkiksi. Tai niin ylipäätään perheen perustamista. Mä skippasin koko sen vuokrakämppää ravausjutun, kun mä ostin tän kämptalon. Ja nyt mä asun omakotitalossa 20-vuotiaana. Niin mä vähän niin skippasin sen. Tuleeko ihmiselle vaan semmonen, että okei, nyt mä haluan lapsia. Nyt mä haluan perheen. Se on vaan jotenkin niin kummallinen ajatus. Ja tää lause tulee varmasti aiheuttamaan mielipiteitä, mutta mä mieluummin kadun sitä, että mä en oo tehnyt lapsia, kuin sen, että mä oon tehnyt. Onneksi nykymaailmassa on silleen valinnanvaraa ja sä pystyt niinku itse päättämään, että mitä sä teet elämällä. Ja nainen ei ole vain äiti. Sekin on kans niin pelottavaa, kun on niin paljon valinnanvaraa, mitä tehdään. Miksi tästä tuli tämmönen tulevaisuusahdistuskeskustelu? Mä en tiedä, onks nää liian henkilökohtaisia juttuja, mitä mä kerron, mutta te nyt ootte mun perhe. Mut joo, en näe itseäni niinku äitihahmona. Josta ihmisistä vaan näkee sen, että he on niinku täydellisiä äitejä tai täydellisiä isiä tai ylipäätään vanhempia, mut mä en ole ikinä pitänyt esim. Vauvaa sylissä. Mä toivon, että joku voi samaistua tähän. Onks mä vaan niinku kriipi? Mä opin kontourista sellaisen jutun. Kannattaa niinku vetää vähän silleen alemmas tätä. Koska mä teen kontouri aina ihan hemo ylös. Se ei oo kontourin tarkoitus. Tää kuulostaa niin Sherlock-jutulta. Mut mä oon silleen niinku tehnyt sen tosi ylös jotenkin ajatellut, että mä korostan poskiluu. Tää niinku liftaa mun kasvoi. Niin mä laitan sen tähän ja vedän vähän alaspäin. Sit tulee niinku varjon tyylinen. Ja nyt niinku kirjoituksetkin lähenee. Yhteishaku ja kirjoitukset. Mä haluun ensinnäkin toivottaa kaikille tsemppiä kirjoituksiin. It's not that bad, okei. Se ahdistaa ensin, mut sitten kun sä oot mennyt niihin ekoihin, niin ei se ole niin paha. Tai niinku, että niillä ei ole niin suurta merkitystä sun elämään ja se ei määritä sun ihmisarvoa. Et mä en tiedä, onko toi hirveän motivoivaa, mut mä haluan niinku lievittää teidän stressiä siitä, että teidän pitää olla paras ja teidän pitää niinku onnistua ihan sika hyvin. Mä ymmärrän, jos sulla on haaveena semmonen paikka, mihin se oikeesti vaikuttaa. Ja aina niitä voi käydä uusimassa, joten se ei haittaa, että sä et ykkösellä saa sitä just mitä sä haluut. Ja yhteishaku, muistakaa kuunnella teidän unelmia. Mä puhuin mun puheessakin siitä, että helposti mennään niinku sinne, minne frendit menee. Älkää menkö sinne, vaan menkää just sinne, minne te haluutte. Esimerkiksi kun mä haen Kallion lukioon, ei mun kukaan frendi tullut sinne. Mä menin aivan yksin ja se oli paras päätös ikinä. Mä menin sinne yksin, niin mun oli pakko jumalauta tehdä kavereita. Jos mä olisin mennyt jonkun mun parhaan kaverin kanssa, mä olisin varmaan jäänyt niinku hänen kanssa siihen. Niinku me oltais hengattu vaan kahdestaan. Eikä se oo se pointti. Mä olin aika yksin lukiossa, koska mä en niin paljon osallistunut semmosiin vapaa-ajan juttuihin siellä. Tai niinku mä aina lähdin koulusta pois, kun oli niinku chanssi. Jos mulla oli hypäri, mä lähdin pois. Mä en jäänyt hengaille sinne. Sitten kun mun frendit valmistu, mä jäin vielä puoleksi vuodeksi. Mä valmistun siis syksyllä. Niin ei mulla ollut ketään frendejä siellä. Mä olin siis niinku suurimman osa ajasta yksin. Okei, oli siellä ehkä 1-2. Jossain kohtaa ei mua legit kiinnostanut. Mä nautin sit, mä saan syödä yksin. Tai niinku, että toivotaan, että kuulutaan joukkoon. Ja kukaan niinku ei halua erottua. Kallion lukio nyt on maailman huono esimerkki siitä. Niinku, että en halua erottua. Moi, olen Kallion lukiossa oleva taideherra. Ja kyse ei ole siitä, että mulla ei ollut frendejä siellä, että niinku ihmiset olisi ollut jotenkin ilkeitä tai mitään. Mutta siis mä en tehnyt asian eteen yhtään mitään. Mut kun mä tein, elikkä olin paikalla, olin läsnä, niin mä tein niitä kavereita. Niin sitä ei oikeesti kannata pelätä, että sä menet paikkaan, missä sä et tunne ketään. Ja mä oon nyt alkanut tekemään tuota PR-tapahtumien kanssa. Mä en ikinä voinut mennä mihinkään tapahtumaan, jos mä en tuntenut sieltä jotain tai silleen sopinut, että meen jonkun kanssa. Esimerkiksi tänään mä en tiennyt yhtään, onko tuttui tulossa. Mä menin yksin. Siellä oli tuttuja. Jotenkin aina pelkää turhaa sitä yksin olemista. Ja sit vaikka ei olisi ollut tuttuja, niin mitä sitten? Niin kuin ihan oikeesti, mitä sitten? Miksi mä voin nauttia yksin jostain? Miksi aina pitää olla joku mukana? Mulla on yksi frendi, joka pitää semmosia niin kuin laatuhetkiä itsensä kanssa. Hän menee niin kuin, saattaa mennä hotelleihin yöksi yksin. Ja käy siinä samalla niinku illallisella yksin. Mä haluan kans. Tai silleen se on ihana jakaa toisen ihmisen kanssa näitä juttuja. Mut se, että oppis niinku yksin nauttimaan myös asioista, niin olisi super siistiä. Mä en oo ikin käynyt esimerkiksi leffassa yksin. Ja siinkin tulee aina se ajatus, että ei vitsi, jos jengi näkee, että mä oon niinku yksin tän leffas kuin noloo.
Mä olin muuten tammikuun alussa meidän salilla, ja kun tammikuussa tulee se New Year, New Me, uuden vuoden lupaukset, niin mä en ole ikinä nähnyt meidän sali niin täynnä. Mä menin maanantaina kello 18. Siellä oli niin paljon ihmisiä, että mä en ole ikinä nähnyt. Siis mä en tiedä mikä on teille paljon salilla, mutta meidän salilla oli ainakin siis niinku 50 henkeä. Ja siis hyvä, kun siellä pystyi niinku liikkumaan. Mä olin ihan silleen, siis mä en niinku aistanut, vaan mä olin shokissa, kuinka paljon meidän salilla on jengiä. Koska meillä on semmoinen kohtuullinen määrä aina mun mielestä treenaamassa. Et ei ole ikinä niinku liian täyttä. Et vaikka olisi niinku eniten porukkaa, mitä on, niin siellä pystyy kuitenkin tehdä. Eikä kaikki ole varattuna. Ja kohta on kisat, siis bodybuilding kisat. Älkää kivittäkö mua, mä tiedän, että ne bodybuilding kisat. Siellä on kaikkia erilaisia juttuja, mutta mä en nyt muista minkään nimeä. Ja mä oon vaan seurannut kaikkia mimmei, ketkä nyt on dietillä ja kaikkea, se on niin siistiä. Mä en ikinä vois itse olla niinku oikeesti kehorakentaja silleen, että mulla on dietti, mulla on valmentaja. En, mun, siihen pitää omistautua ja sen pitää olla sun elämä, että sä onnistut siinä. Mä en pysty siihen. Ja vaikka mulla ei ole samat tavoitteet, niin se motivoi myös jotenkin itteensä treenaa, kun näkee, miten joku on niin omistautunut sille lajille. Mä kävin äsken kaupassa. Mä ostin tämmösen Suva Beauty Hydra Liner. Jos mulla on niinku isommat kuvaukset, niin siellä on yleensä maskeeraaja. Tällä kertaa nyt ei oo. En itse buukannut, koska mä buukkasin siis tämän kuvaajan. Ja nämä on niinku mun järjestämät kuvaukset. Niin päätin sitten, että mä teen meikin itse. Tadaa! Tässä on musta ja valkoinen liner samassa. Katsotaan, miten tässä käy. Mutta tarkoitus tehdä valkoiset linerit. I know. Mitä p***a? Ei oo mitään parempaa kuin se, että on oikeesti niinku tyytyväinen kuviin. Koska mulla on jotenkin ollut tosi vaikea noiden IG-kuvien kanssa silleen, että laittaa vähän mitä sattuu ja näin. Niin mä oon tykännyt ihan sikana panostaa niihin IG-kuviin. Ja mä oon huomannut, että tykännyt niistä. Mä seuraa, jos et seuraa. Tulee hyvä mieli, kun itse on tosi tyytyväinen. Sitten kun näkee, että tekin ootte, niin sit on vaan silleen, stop! Otaks mä tätä vaan niinku tästä? Activate using wet makeup brush. Se on hyvä, kun mulla on siis valot aivan täysillä, niin tuolla jengi kattoo tänne. Tuossa käveli joku perhe, ne kattoo ihan täböllä, ne oli vaan, wow, tää on pigmenttistä, mitä? Siis mä en oo ikinä, en ikinä tehnyt tämmöstä. Siis mä en pysty puhumaan, kun mä teen tätä. Okei, tästä voi tulla ihan cool. Okei, mun oli pakko tehdä tämmöset. Mun mielestä nää niinku pärjätään ja nää on niinku kuvaukseen tarpeeksi hyvät. Mut mä laitan noihin alaripsiin tätä valkosta. Nyt tää luukki on niinku kasassa, tää on aika hauska. Tästä tuli hyvä loppujen lopuksi. Mä ajattelin siis, että tää on katastrofi. Joo, pitää olla kyllä aina mustaa lineria, kun tekee tommoset perusvalkoiset linerit. Muuten ei onnistu. Tälleen mä vielä korjaan siellä kuvauspaikalla tän ja otan puutarin mukaan.